FMS-tiimissä ajavat Antonio Pizzonia ja Jason Tahinsi. FMS eli Fisichella Motorsport, kun kaikki on valmista, valot sammuvat ja siitä lähdetään liikkeelle. Ja sitten on saman tien huima taistelu käynnissä. Ja nyt pääsevät kaikki siististi tuosta viivalta irti. Ja lähdetään kohti tuota ykkösmutkaa. Ja hyvän näköistä kamppailua on heti tuosta kakkospaikasta. Ja hurjaa on yritys ja siellä sitten pyöritään jälleen hiekoille tuossa ykkösmutkassa. Kuten eilenkin ihan vastaavanlainen tilanne, mutta sieltä taitavat molemmat päästä takaisin radalle. Ja toinen oli ainakin Borja Garcian tallikaveri Karun Shandhok, joka niin ikään eilen pyörähteli tuossa lähtölinjalla, mutta sieltä pääsee Javier Villa irtoamaan parhaiten viivalta. Javier Villa pystyy ottamaan kärkipaikan paalulta. Lucas Di Grassi on nyt kakkosena ja Bruno Senna taisi saada loistava, tai startteja saada, vaan niitä otetaan, mutta Bruno Senna taisi ottaa niin loistavan startin, että on jo kolmos paikalla, kun Luca Filippi, sarjan kärkimies, hakee sieltä sijoituksen parantamista koko ajan. Filippi on siellä 20 ja siinä on hyvä rypäs edessä ja sieltä tulee sitten Luca Filippi ja yrittää kuitata siitä päänahkoja edestä. Ja sinne vaan kylmän rauhallisesti rinnalle, tumakaan ei anneta periksi tässä sarjassa. Kaikilla kuljettajilla on sellaiset näyttöhalut kyllä tallipäälliköille, jotka täällä silmät tarkkana seuraavat näitä GP2-kisoja, että ja siellä on sitten ensimmäistä kierrosta mennään ja 25 kaikkiaan ilmoitetaan tänään kierrosmääräksi ja tässä nähdään tuo startti uudestaan ja hyvän näköistä vääntöä sieltä linjaa haetaan joka suunnasta. Javier Villa lähti hyvin ja Jimenez sitä vastoin ei sitten onnistunut ollenkaan. Siinä on Karun Shandhok, joka pyörähtää. Ja siellä Mike Conway joutui ainakin väistämään Karun Shandhokia tässä numerolla 8. Eikö se ole itse asiassa Adrian Zaug, joka siinä joutui väistelemään. Ja tässä Nakajimakin on vähän siinä tilanteessa mukana. Nakajiman sijoitus on tällä hetkellä 9. Ja Luca Filippin ohitus näytetään tässä nyt sitten uudemman kerran. Ja kyllä siinä painetaan ihan rengasta vasten, niin kuin tässä sarjassa hyvin usein tehdään. Luca